No niin, moi. Tässä videossa mä siis teen yhden kanavan, missä mä pelaan pelivideoita ja semmoista kaikenlaista, niin joo, muistakaa tilaa kanava ja tykkää videosta. Ja muista ihmeessä katsoa video loppuun asti. Elikkä tän pelin nimi on No Man's Sky, mikä tässä lukee. Ja sitten painetaan pohjassa hetken, että play, new game. Otetaan, täällä on relax, normal, creative, survival, titan. Otetaan vaikka nyt normaali. No niin. Tää on aika hyvä planeetta, mutta aina viikon, että tää on aika kylmä. Joo, elikkä siis semmonen. Noista mä en tykkää. Tossa on meidän laserase. Kohta päästään eroon tästä. Ja elikkä tää on tämmönen planeetta. Pitäis ekana saada ferrite dustia tohon kameraan. Joo, tohon skanneriin siis. Tapettiin eka eläin. Siis tässä pelissä. Saadaan kyllä paljon karbonia. Tää on tämmönen. Karbonia tarvitaan tähän aseeseen. Nyt me tarvitaan sitä ferrite dustia. Tuolla on vähän. Ammutaan. No niin. Pitäis laittaa. Odotas. Tässä on ferrite dust. Lisää. Ja lisää ferrite dustia on täällä. No niin, mennään eski ja tabista multitoolissa ollaan jo. Skanneri. Ja nyt idea olisi etsiä ekat sodiumit. Elikkä se on NA:ta. Kun menen noihin lehtiin, niin se on semmonen, missä saa hetkeksi semmosen turbon rakettirepot lentää todella korkealle. Kohta meillä on vain 10% jäljellä, mutta ei ihan vielä. Nyt ei voi jäädä jonnekin muualle vähän kattoo juttuja, kun nyt pitää nopeasti päästä saamaan tätä. Tässä onkin meidän ekat. Mennään exosuittiin. Henata. Takas multituuliin. Tässä on karbonia. Laitetaan tähän. Joo.
onpa täällä paljon sodiumia. Joo. Katsotaan mitä täällä on. Okei, täällä oli atlaspasseja tarvii näihin. Okei. Okay. Täällä on tämmösiä juttuja. Aika outoja noi lentävät jutut. Veritidastia tarvitaan taas lisää. Ja nyt pitää saada toi alus. Ja tuota pitää seurata, niin sinne meidän alukseen päästään. Jos olisi ollut semmonen 19 astetta täällä, niin tää olisi ollut ihan todella hyvä paikka. No niin. Mitäs tää on? Onpa täällä pieniä eläimiä. Täällä on pieniä sekä isoja eläimiä. Pitää myös vähän varoa, kun täällä on tämmösiä kasvissyöjiä ja ne voi olla todella ällöjä. Ja kerran mä jouduin semmoseen ja siis aikaisemmin, kun mä en vielä tehnyt tätä kanavaa, niin aikaisemmin kävi silleen, että siis se söi mut en ihan kuollut. Mut se oli ihan todella ällö. Ja vähän vauhtia, tai ei nyt tarvii niin isoa vauhtia, mutta 25% laitetaan lisää sodiumia. Tuohon pukuun siis. Samalla löytyy vähän sodiumia lisää. Toivottavasti täällä ei löydy niitä kasvissyöjiä. Kun ne on sit ihan todella ällöjä. Ne ei kyllä mitään kivoja oo. Ammutaan vähän näitä hydrogeeneja. Tästä DI-hydrogeenia saatiin. Täällä voidaan myös nikkaroida kaikenlaista. Pystyykö tätä ottaa? Ei. Nyt aletaan olla lähellä alustaa. Tässä on sitten se meidän alus. Oksygeeni on myös. Oksygeeni me tarvitaan, että me pystytään kävellä lisää sitä energiaa saada. Joo. Puhutaan taas tälle. Ottaa ykkönen, niin se kerää sen. Kerätty. Joo. Okei. Tämän planeetan kun menee tänne, niin sen pitäisi kysyä nimeä, mutta ei sittenkään. Voi, täällä on planeettoja. Kuka ei ole käynyt näissä, paitsi täällä? Mitäs täällä? Täällä on tämmöisiä juttuja. Mutta no niin. Tässä on 2 eläintä, mitä päin pitää hyökkää. Mutta se ei oo paha. Täällä on vähän säteilysuojaa taas.
otetaan täällä siis puhutaan nyt ja täällä voi myös suojaa tehdä. Joo. Tää on vaikka 1. Se on 1. Niin. 1 metalli tommonen ja se ei oo vaikee. Ferritidustia vähän tarvitaan lisää. Miten paljonhan karbonia näistä ei vaan... Mä kyllä hakkasin tätä. Kun näistä saa ihan hirveesti karbonia. Tuolla näkyy toinen planeetta. Se kannataan vielä. No okei. Ei tarvita enää ottaa vähän oksygeenia tästä, että saadaan vähän lisää energiaa. Oksygeeni. Ja mennään tabista exosuit, ottaa tätä ja ottaa ne tänne. Ja sitten pitää vaan löytää ferritidustia. Kun sitä me tarvittais tohon täällä on taas noita eläimiä, mistä mä en oikein tykkää. Näistä saa oksygeenia. Onko täällä oikeesti missään ferritidustia? Sitä me tarvittais tohon. Kobalttia täällä on kyllä. Mut mä en... Ei, mä haluan pois täältä. Ei. Onko täällä missään ferritidustia? Totta kai ei oo. Huhhuh. Mut ei mistään löydy ferritidustia. No, tässä katsotaan nämä. Näissä on aina jotain. Starshipilla laitettiin ekat jutut. Karbonia saatiin. Takaa tätä JN. Karbonia. Lisää karbonia. Tai ei, en mä tiedä. Mutta mennään Starshipiin taas. Odotas. Luetaan tää. Okei. Siis elikkä me tarvitaan vaan sitä. Mutta mä luulen, että tähän hetkeen tää video on loppu. Tässä nyt en ihan vielä alusta ehtinyt, mutta kyllä me kohta saadaan sen
sen aluksen valmiiksi ehkä seuraavassa tai 3. videossa. Mutta se on moikka videosta. Options, Guido Desktop ja jees. Se on siinä. Moikka!